ja muutama Browns. Noin, varmaan kato millis. Joo, ja sitten arvetin. Onko vielä ratsastajia tulossa? Haluatko sitä vielä mennä? Ne. No sitten olette menossa. Hyvä ratsaahan, jos on vielä halut. Kenti menee sitten kanssa päiväruuille, niin sitten kaikki vielä, jotka oli odossa, niin käy. No mitä? Onko sä vähän linssilude, ootko? Onko sä vähän linssilude, ootko? Taidat olla. Niin. Säkin vähän linssilude.